käy. Ei, no niin, ei. No kerro ei, nyt. Ei. Eli mitä? No niin, meillä on vaihtoehto mennä tuohon rannalle. Ottaa sinne potkapaukut, kattoo tiesi auringon laskua. Ja nauttii elämästä ja ei kantaa huolta huomesta. Okei, tarvittavat romut huomenna. Tai sit me vittu vietään kaikki nätti auringonlasku hakien sprinteriä, vittu hikollaan sen paikan etsimisen kanssa, eikä me mitään, että mistä vitusta me löytää, kun yöpaikka, huonosta paikka nukutaan sprinterin lattialla ja vittu tän auton takapenkiin toinen yö ja vituttaa, niin kummahan vaihtoehto haluaa? Kiva hotelliilta auringonlasku ja vodka appelsiinimehu vai nukkua sprinterin lattialla? Kumpi? Nyt ja voit itse valita. No, vaikea päättää kyllä.